Kiitos teille. Ääni voi välillä mennä vähän pieni flunssa päällä, mutta ei mitään. Tosiaan nyt on tarkoitus, että kerron raskaudenaikaisen tupakoinnin yhteydestä lapsen myöhempään psyykkiseen sairastuvuuteen. Ja täällä oli, että sisaruspareilla taisi olla, no ei, se oli tällä otsikolla meni toi, mutta vähän uudesta tutkimuksesta myöskin. Ja sidonnaisuudet, ei mitään, ei ole yhteyksiä lääketeollisuuteen eikä muualle. Tämä kuva me nähtiin jo tuossa aamupäivän sessiossa, ja se on se, mikä mut myös innosti tähän aiheeseen. Nähdään, että Suomessa raskaudenaikainen tupakointi alkuraskaudessa on ollut siellä 15% tasolla jo pitkään. 80-luvulla ollaan oltu tyytyväisiä asiaa, ja sitten taas muissa Pohjoismaissa radikaalisti vähentynyt. Se, mikä tässä nyt ei näy, niin Suomessa tuolla 90-luvun alussa niin joka 10. raskaana oleva lopetti tupakoinnin raskauden alettua tai siinä alkuraskaudessa, nykyisin lähes puolet jo lopettaa. Mutta parannettavaa on vielä siinä, että he lopettaisivat raskautta suunniteltaessa. Vähän tämmöisen taustan asioita. Kuultiin aamupäivällä tässä nikotiinin vaikutuksista sikiöön, ja siellä on keuhkovaikutuksia ja muita. Ehkä tässä nyt on enemmän aivoihin vielä keskittynyt, ja tiedetään, että se nikotiinialtistus raskauden aikana häiritsee niiden aivosolujen kehittymistä. Ja silloin myös pitkävaikutteisia toiminnallisia muutoksia aivojen toimintaan tupakka-altistuksella. Nikotiini on yksi asia tupakassa. Siellä on muun muassa häkä, on ehkä se toisteksi vahvin tämmöinen haittoja aiheuttava. Ja esimerkki, että tupakalle altistuneilla pikkukeskosilla niin on todettu aivojen matalempi happisaturaatiopitoisuus ensimmäisen elinviikon aikana. Eli sekin niin kuin, häkähän on semmoinen, sitoutuu hemoglobiiniin ja kestää pitkäkestosta, ja sitä kautta se vaikuttaa. Uudet asiat, epigeneettisiä mekanismeja, mitä kaikkea edes tiedetä, vähitellen aletaan ymmärtämään niitä enemmän. Ja, eli se äidin tupakointi saattaa aiheuttaa tämmöisiä geneettisiä muutoksia sinne sikiön DNA:han, tämmöistä DNA-metylaatiota, mikro-RNA-ekspressiota. Ja esimerkiksi aivojen kehitykselle tärkeässä geenissä niin on todettu tämmöisiä muutoksia tästä tupakka-altistuksesta. Keuhkojen kehitys raskauden aikaan, se on sieltä jo alkuraskaudesta hyvinkin tärkeä, ja se sikiö kumuloituu, tai ei kumuloidu, mutta kertyy ja siirtyy jo ensimmäisten raskausviikkojen aikana sitä nikotiinia. Mutta jos äiti lopettaa sen tupakoinnin raskauden aikana, niin mahdollistetaan se normaali pään kasvu. Ja tässä on hollantilainen tutkimus, missä verrattiin sikiön pään kasvua raskauden aikana alkuraskaudessa, tai raskauden läpi. Ja käytännössä, jos äiti tupakoi, niin se pään kasvu oli heikompaa. Jos äiti lopetti alkuraskaudessa, niin se sikiön pään kasvu seurasi näiden muiden altistumattomien pään kasvua. Yksi muutama slaidi meidän omasta aikaisemmasta tutkimuksesta. Tutkittiin tupakalle altistuneiden keskosten aivovolyymeja. Ja meillä oli pikkukeskosia tyksistä, ja heillä tehtiin aivojen magneettikuvaus sitten siinä lasketussa ajassa. Todettiin, että raskauden aikainen tupakointi oli yhteydessä pienempiin etuaivolohko- ja pikkuaivotilavuuksiin tupakalle altistuneilla lapsilla verrattuna altistumattomiin. Se, mikä tässä tutkimuksessa oli, että ei todettu minkäänlaista eroa pään ympäryksessä siinä syntymä- tai ensimmäisten parin vuoden aikana siinä pään kasvussa. Jos taas sikiö on altistunut läpi raskauden tupakoinnille, me tiedetään, että sikiön tai vastasyntyneen pään ympärys on merkittävästi pienempi. Tämä on huomattu eroja verrattuna altistumattomiin, joka nyt ehkä vielä se koko aivovolyymin sitten viittaisi siihen. Mä puhun nopeasti näköjään kaikkea. Mutta tässä on johdantoa siihen tämmöiseen vielä, eli meidän 2010 julkaistu rekisteritutkimus. Meillä otettiin
THL-rekisteröistä yksisikioiset lapset, vuodelta 87-89 syntyneet lapset. Heidän psykiatrista sairastuvuutta katsottiin tuolta hoitoilmoitusrekisteristä. Syntymärekisteristä saatiin tupakointitiedot alle 10, yli 10 savuket päivässä tai ei ollenkaan savuketta. Ja niin kuin tiedetään, niin 15% näistä lapsista Suomessa altistuu tupakoinnille raskauden aikana koko aineistosta. Siinä on tosiaan 3 vuoden Suomessa syntyneet lapset. Psykiatrisia diagnooseja oli 15% koko populaatiosta. Muutamat asiat poimin siihen. Äidin ikä. Jos äiti on alle 20, hän tupakoi huomattavasti useammin. Tupakka- ja nikotiiniriippuvuuskirjassa siellä on jopa, että joka toinen teini äiti tupakoi raskauden aikana. Ja jos verrataan nykyistä tämmöistä teinien yleistä tupakointia, niin se on huomattavasti laskenut melkein sinne 10%. Eli se populaatio, joka saa teini-ikäisenä, tulee raskaaksi ja synnyttää, niin on semmoinen erityispopulaatio. Heidän lapsilla on vielä enemmän sit psykiatrisia diagnooseja verrattuna vanhempien äitien lapseihin. Se, mitä me pystyttiin tässä huomioimaan, niin äidin psykiatriset niin kuin sairaalaan hoitoa vaatineet diagnoosit. Tässä oli sen tutkimuksen päätulokset, ja oikeastaan tätä nyt voisi tätä totaali katsoa. Eli niistä lapsista, ketä ei ollut altistunut raskauden aikaiselle tupakoinnille, niin lähes 14% oli jokin psykiatrinen diagnoosi erikoissairaanhoidossa saatu. Eli ei lasketa mitään terveyskeskusdiagnooseja näihin, vaan erikoissairaanhoitoa vaatinut. Alle 10 savukkeella päivässä 21% ja yli 10 savukkeella päivässä altistuneen 25% oli jokin erikoissairaanhoidossa saatu psykiatrinen diagnoosi. Ja huomattavat merkittävät erot siellä myös näiden niin kuin statististen analyysien jälkeen. Ja se, mitä mä nyt oikeastaan tänään tulin vielä sit kertomaan lisää, eli tästä vähän jatkoa, että mikä sitten on oikeasti se tupakan vaikutus, mikä on sen perhetaustan vaikutus, koska totta kai se on aina haaste sanoa ja osoittaa se, että onko se oikeasti se tupakan vaikutus, tai onko se enemmän se indikaattori siellä taustalla, minkälainen se perhe on, perhedynamiikka, muut asiat. Sen takia me haluttiin tehdä tämmöinen sisarusparitutkimus, vastaavanlainen kuin tämä aikaisempi tutkimus, mutta vähän niin kuin pieniä eroja siellä. Eli nyt otettiin 2 ensimmäistä yksisikioisena syntynyttä saman äidin lasta vuosilta 87-95, eli 150 000 lapsiparia. Valitettavasti meillä ei ole isästä tietoa, kun ei saada sinne syntymärekisteriä semmoisia tallentaa. Eli osalla voi olla, että ne onkin sisaruspuoli, jolloin se geneettinen tausta ei niin hyvin pystytä huomioimaan. Ja aineistosta poistettiin, kuten edellisestäkin, niin tämmöiset, jotka kuoli varhaisessa vaiheessa tai oli synnynnäisiä kehityshäiriöitä. Molempi, jos toinen lapsi oli syntynyt 87 ja toinen oli 95, niin siinä molempia seurattiin niin kuin yhtä pitkään ikävuosissa. Et toinen ei ollut sit niin kuin melkein 10 vuotta vanhempi. Ja jälleen psykiatrinen sairastuvuus, diagnoosit saatiin THL-hoitoilmoitusrekisteristä. Ja äidin sama psykiatrinen sairaalahoito myöskin koko ajalta. Ja jaettiin nämä sisarusparit 4 ryhmään. Ja nyt englanniksi mä en ole käyttänyt non-smoker-ryhmä. Eli äiti ei tupakoinut kummassakaan raskaudessa. Heitä on suurin osa. Sitten smokers. Sitten taas, että äiti on tupakoinut molemmissa raskauksissa. Quitters. Taas se, että äiti on tupakoinut ensimmäisessä raskaudessa, mutta toisessa raskaudessa ei ole tupakoinut. Ja sitten tämmöinen starters, eli äiti on tupakoinut vain jälkimmäisessä raskaudessa. Todennäköisesti tässä niin kuin aloittaneiden ryhmässä se on ennen, että äiti on pystynyt lopettamaan ennen sitä ensimmäistä raskautta, ja siitä ei ole tietoa, hän on aloittanut sitten uudelleen raskauden jälkeen, eikä ole pystynyt enää seuraavaan raskauteen lopettaa. Harvemmin ehkä kukaan aloittaa enää ensimmäisen raskauden jälkeen tupakointia. Ja tosiaan tupakkatieto oli kyllä ei ainoastaan, koska se aikaisemmin oli alle 10, yli 10 savuket päivässä
ja nykyisin sitten taas kysytään, että onko tupakoinut alkuraskaudessa vai onko tupakoinut läpi raskauden. Tehtiin kaksi erillistä pari analyysiä, eli verrattiin näitä lopettaneita versus sit ne, ketä äiti on niinku tupakoinut molemmissa raskauksissa, ja aloittaneita ja niitä, ketä ei ole niinku ollenkaan altistunut tupakoon. Ja tarkoitus siellä oli saada, että eroaako se psykiatristen ongelmien riski sillä niinku jälkimmäisellä lapsella. Eli kun me verrataan quitters ja smokers, niin se on noin kakkos ja kolmos. Äiti on molemmissa raskauksissa ja äiti tupakoi vain ensimmäisessä raskaudessa. Eli quittersissä se toinen lapsi ei ole altistunut tupakoinnille raskauden aikana. Ja verrataan sen toisen lapsen riskiä. Siinä sisarusparissa saadaan verrattua siihen toiseen sisaruspariin, jossa toinen, molemmat on altistunut. Ja tosiaan ensin tulee se smokers ja quitters. Tämä täytyy niin kuin vetää rautalangasta, aika haastavaa itsekin välillä ajatella, mutta siis tosiaan quitters, niin ekassa raskaudessa ne on altistunut, toisessa raskaudessa ei ole altistunut. Tämä nähdään ne prosentuaaliset osuudet, kuinka monella sit oli psykiatrisia diagnooseja. Nähdään, että tässäkin on quitterseissä, eli toinen ei ole altistunut sillä tupakoinnille, mutta enemmän on psykiatrisia ongelmia. Mutta se nähdään myös täällä smokers, eli siellä on huomattavasti taas enemmän psykiatrisia ongelmia sillä jälkimmäisen lapsella. Eli tätä pystytään huomioimaan. Ja käytännössä kun tehdään tähän se niin kun tämmönen parianalyysi, niin me todetaan, että vaikka tällä toisella lapsella on suurentunut riski verrattuna tähän, niin silti se, että äiti lopetti tupakoinnin, niin suojasi sitä lasta psykiatrisilta sairastuvuuksilta. Ja sitten katsottiin vielä erikseen, tässä oli mikä tahansa psykiatrinen diagnoosi ja täällä oli tämmöiset eksternalisoivat häiriöt ja siellä oli samansuuntaiset vähän vahvempana tulokset. Sitten katsottiin non-smokers, se on selvä, kumpikaan ei ole altistunut. Sielläkin nähdään, että se toisella on vähän suurempi riski niin psykiatrisia ongelmia. Ja starters, joka tarkoittaa, että ensimmäisessä ei ole. Ja toisessa raskaudessa on äiti tupakoi. Ja nähdään, että se, että äiti aloittaa sen tupakoinnin raskauksien välillä lisää sen toisen jälkimmäisen lapsen riski saada tai sairastua psykiatrisiin ongelmiin. Ja myös ne eksternalisoivat, niin vielä vahvempana tulee ne, mitkä on nyt vahviten todettu, tämä tupakka-altistus ja eksternalisoivat häiriöt. Hyvä pohdintaa. Meillä on laaja aineisto, meillä on pitkä seuranta, saadaan se äidin psykiatrinen tausta huomioitua. Heikkouksiin, totta kai meillä ei ole mitään kotiiniinivarmennusta näistä, ei ole millään häkämittarilla osoitettu, että se on se äidin raportoima tieto, eli niissä ei-altistuneissa on myös altistuneita. Ja tupakkatieto voisi olla totta kai tarkempi, kun nyt on kahta eri, ja tämän mainitsinkin, että ei ole tietoja isästä, että silloin ei ihan täysin voida sitä geneettistä, tietenkään ne ei ole samanlaisia. Yhteenvetona, tämmöinen yleisyhteenveto, tupakointi on hyvin yleistä raskauden aikana, meidän täytyy keksiä uusia keinoja vähentää sitä. Uusi sukupolvi ehkä 15 vuoden päästä, ne ketä nyt tupakoi vain 10%, niin tuskin silloin enää 15% raskauden aikana tupakoidaan, mutta on se pitkä aika odottaa 15 vuotta siihen, he hankkivat lapsia sitten, ketä nyt tupakoi vähän. Tupakka-altistus on yhdistetty sikiöaikaisiin aivohaittoihin. Se näyttäisi äidin tupakointi lisäävän lapsen psykiatrisen sairastavuuden riskiä, kun huomioidaan näitä eri asioita ja katsotaan eri näkökulmista asiaa. Siitä kuvasta, missä oli se aivojen tai pään ympäryksen kehitys siinä raskauden aikana, niin mun mielestä tupakoinnin lopettaminen kannattaa vielä raskauden aikana, eikä se todellakaan ole haitallisempaa se stressi siihen tupakkaan liittyen, tupakoinnin lopetukseen liittyen, vaan kyllä se itse tupakointi on pahempaa sille sikiölle. Ja tähän osaa varmaan nähnytkin, mä aina lopetan tähän samaan slaidiin vuodelta 68 British Medical Journal katsausartikkeli, ja näyttää olevan aika, milloin naisille pitäisi
kertoa suoraan, että jos he tupakoi, niin, niin tota, ei he pistä pelkkää omaa elämänsä siinä niin kuin, ei sille hallaa, mutta jos he jatkavat raskauden aikana, niin he altistaa sen sikiön turhalle riskille. Ja se on edelleen melkein 50 vuotta sitten sanottu näin ja edelleen pätee. Kiitos.